We say yes. Me sanomme kyllä. Amen. Brother David. Holy Ghost. Pyhä henki. It's easy, see? Tää on kuule helppoa, näetkö? Anybody can do it. Kuka tahansa voi tehdä sen. Yeah, after 13 years. 13 vuoden jälkeen. Holy Ghost. Pyhä henki. Fire. Tuli. I believe in the fire of the gospel. Minä uskon evankeliumin tuleen. I believe in the Holy Ghost. Minä uskon pyhän henkeen. I believe. Minä uskon. In the name of Jesus. Jeesuksen nimeen. I believe. Minä uskon. That Jesus is king. Että Jeesus on kuningas. I believe. Minä uskon. The mercy of the gospel is on the planet. Että the mercy of the gospel is on the planet. On the planet. Ja minä uskon, että evankeliumin armo, laupeus on tämän planeetan päällä. So, this is what I got to say. No niin. Turn your Bible. Is that enough space? You got enough room? Yes. Because I can move my thing over just a little if you need more. Ei tarvi lisää tilaa. Kyllä pärjätään tämän pienen puhelimen kanssa. Eli kääntäkää Raamattunne auki. Turn to Romans. Roomalaiskirjeeseen. Chapter 1. Lukuun 1. Verse 16. Jakeeseen 16. Romans 1:16. Roomalaiskirje 1:16. That's where we stopped this morning. Siihen me päädyimme tänä aamuna. What you saw in Isaac is courage. Se mitä näit Iisakissa oli rohkeus. What you see in me? Se mitä näit minussa? Is courage. On rohkeus. I'm not afraid. Minä en pelkää. I'm just not afraid. Ai vaan pelkää. A few days ago I was in Mozambique. Muutama päivä sitten olin Mosambikissa. I was in a village. Olin siellä erässä kylässä. 99.9% Muslim. Ja se on 99.9% muslimialuetta. They kill Christians. Ja he tappavat kristittyjä. I'm a Christian. Minä olen kristitty. So I should offer them something to kill. Niinpä minun pitäisi antaa heille jotakin tapettavaksi. Yeah, to kill me. Mm-hmm. Yeah. But see, in your world. Mutta näetkö sinun maailmassasi? You avoid confrontation. Te välttelette vastakkainasettelua. You believe. Te uskotte. You being safe is the will of God. No. You be. Look at me. Yes. Don't look at them. We got to keep our relationship straight. Yes. You believe. Te uskotte. You being safe is the will of God. Se, että te olette turvassa, että se on Jumalan tahto. Yeah, that if we're safe, that's the will of God. Te uskotte siihen, että kun me ollaan turvassa, niin se on niin kuin Jumalan tahto. I believe. Minä uskon. Obedience to God, regardless of the cost, is the will of God. Että kuuliaisuus Jumalalle hinnasta välittämättä on Jumalan tahto. That's the difference in us. Se on meidän välinen eromme. You are not bad people, you are awesome people. Te ette ole huonoja, pahoja ihmisiä, te olette ihan mahtavia ihmisiä. But you're still not decided. Mutta te ette vieläkään ole oikein päättäneet. What you see in me is I'm a decided human being. Ja mitä näette minussa on se, että minä olen hyvinkin päättäväinen ja päätöksen tehnyt ihmisolento. I don't have to think about it. Mun ei tarvitse sitä enää pohdiskella. It's the will of God. Se on Jumalan tahto. To destroy the works of the devil. Että tuhoa perkeleen teot. I was with Heidi and Roland Baker. Olin Heidi ja Roland Bakerin kanssa. And they invited me to go get myself killed. Ja he kutsuivat minut mukaan tapattamaan itseni. So I took the invitation. Niinpä minä otin kutsun vastaan. We went to the village. Ja me menimme sinne kylään. In the first night, normally the whole village is saved the first night. Ja normaalisti koko kylä pelastuu ensimmäisenä iltana. But no one got saved. Mut kukaan ei pelastunut silloin. Very depressing. Todella masentavaa.
I thought we must have done something wrong. Mä ajattelin, että me ollaan nyt varmaan tehty jotain ihan väärin. But in the morning, mutta aamulla they come and get me. Tulivat noutamaan minua. There's a meeting with the king. Ja minulla oli tapaaminen kuninkaan kanssa. So we went and had a meeting with the king. No niinpä me mentiin tapaamaan kuningasta. There were hundreds of people there. Ja siellä oli sadoittain ihmisiä. Miss Heidi looks at me and she says, I want you to put this, there's this protocol you do with these kings. Ja Heidi katsoo minuun ja sanoo, että on tämmöinen protokolla, joka käydään lävitse, kun tavataan kuninkaita. So they chose me to do the thing with the king. Ja sitten he valitsivat minut tekemään sen jutun, käymään sen protokolla läpi tämän kuninkaan kanssa. I really like kings. Mä todella tykkään kuninkaista. I work for one. Mä teen työtä yhdelle. He is the king of kings. Ja hän on kaikkien kuninkaiden kuningas. I work for him. Mä teen työtä hänelle. I'm accustomed to working with kings. Ja mä oon tottunut tekemään työtä kuninkaille. So this is why they chose me to work with the king. Ja sen tähden ne valitsivat minut tekemään työtä yhdessä tämänkin kuninkaan kanssa. I am one of the sons of God. Ja minä olen yksi Jumalan pojista. And I'm used to working with the king. Ja mä oon tottunut tekemään työtä kuninkaan kanssa. So I went up to this king and did the protocol thing. Ja mä menin sitten tämän kuninkaan luokse ja tein sen protokolla jutun. And it went very well. Ja kaikki meni todella hyvin. He says to me, I want you to pray for me. Hän sanoo mulle, mä tahdon, että sä rukoilet mun puolesta. So I laid my hands upon the king. No niinpä mä laskin käteni kuninkaan päälle. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Fire of the gospel on the king. Evankeliumin tuli kuninkaan ylle. And he looks up at Miss Heidi. Ja hän katsoo sitten Heidiä siinä. Excuse me. And he says, ja hän sanoo, I want to get born again. Minä tahdon syntyä uudesti. So we led him to Jesus. Johdimme hänet sitten Jeesuksen luo. And he turned around and looked at his chiefs. Ja sitten hän kääntyi ympäri ja katsoi päälliköitään. He said, now you get born again. Ja sanoi heille, nyt teidän vuoronne on syntyä uudesti. So they all said, okay. Ja niinpä he kaikki vastasivat kyllä. The whole village got born again. Kokonainen kylä syntyi uudesti. Now, this is an awesome thing that you're hearing. Ja tämä on ihan mahtava juttu, mitä te nyt kuulette. Because yesterday, koska eilen, they were Muslims. Oh, he olivat muslimeja. Today, ja sitten tänään, they're born again. He ovat kaikki uudesti syntyneitä. They have a different God. Heillä on nyt eri Jumala. They have a new king. Heillä on uusi kuningas. His name is Jesus. Ja hänen nimensä on Jeesus. But the king stands up. No, mutta se kuningas nousee seisomaan. Now this is where it gets really exciting. Ja tässä kohti tämä tulee nyt tosi jännittäväksi. Because it doesn't matter what the king says. Koska sillä ei ole väliä, mitä se kuningas sanoo. Whatever comes out of his mouth. Mitä ikinä hänen suustaan tulekaan ulos. You have to do it. Sun on pakko tehdä se. So he walks up to me. Hän kävelee mun luokseni. Hits me on the chest. Ja läimäsee mua näin rinnalle. He says, go out in the village. Hän sanoo, mene sinne kylään. And heal everybody. Ja paranna kaikki. So I looked him right in the eyes. Mä katsoin häntä suoraan silmiin. Yes, sir. Kyllä, herra. That's the only thing you say to a king. Ethän sä muuta voi sanoa kuninkaalle. Yes, sir. Kyllä, herra. That's how you treat a king. Näin sinä kohtelet kuningasta. Do you understand me? Ymmärrätkö minua? You don't need an opinion. Et sä tarvi mitään mielipiteitä. You don't need to critique him. Et sä tarvitse mitään kritiikkiä. You don't yell but or what if him. Etkä sinä huutele sieltä, no mutta mitä you sitten say, jos. Yes, sir. Sanot vaan kyllä, herra. He is the king. Hän on kuningas. It doesn't matter if it's a mistake. Eikä sillä ole väliä, onko se virhe. You do it anyway. Sinä teet sen silti. So I reached around, got me a whole bunch of pastors. I appointed them. Ja mä sieltä poimin sitten joukon pastoreita mukaani, valitsin heidät. Te lähdette mun matkaani. We're going to go out and complete the word of the king. Ja sanoin, nyt me lähdetään matkaan ja täytetään tämä kuninkaan sana. We're going to heal the sick. Nyt mennään parantamaan sairaat. So I'm walking down, I'm out in the village. Ja mä matkaan kävelen sitten sinne kylään. And here again, I'm the wrong color. Jälleen kerran, minä olen väärän värinen. I'm the wrong religion. Ja mulla on väärä uskonto. I'm the wrong political belief. Ja väärä poliittinen ajatus. I'm the wrong monetary denomination.
Ja väärä raha talous katsantakantakin. But I have. Mutta minulla on. The word of the king. Kuninkaan sana. So I'll be fine. Siksi mä oon ihan ok. And the king of kings. Ja sitä paitsi kuningasten kuningas. Has already sent me. On jo lähettänyt minut. I'll be fine. Mä oon ihan kunnossa. So I'm walking around. Mä kävelen siellä ympäriinsä. And I come up to this hut. Mä tulen tämän majan luokse. Se on talo. And there's a lady working. Ja siellä oli nainen töissä. She's breaking the husk off the grain. Ja hän pui siellä viljaa. And I walk right up to her. Ja mä kävelen suoraan hänen luoksensa. I ask her, how you doing? Kysyn naiselta, mitä kuuluu, miten menee? She didn't even look at me. She hän just keeps katsonut minua. Hän vaan pui sitä viljaa. I said, you got any sick people? Mä kysyn, onko täällä yhtään sairaita ihmisiä? The king sent me to heal them. Kuningas lähetti mut parantamaan heitä. She didn't say a word. Hän ei sanonut sanakaan. She just walked off. Hän vaan käveli pois. So I followed her. Ja mä seurasin häntä. She walks over to a different house. Hän kävelee toisen talon luo. After a few minutes. Muutaman minuutin kuluttua. I don't know how all these people fit in that little house. Mä en tiedä miten kaikki ne ihmiset edes mahtu siihen pieneen taloon, ne tulee sieltä. And they were bringing this kid out, about 16 or 17 years old. Ja he toivat sieltä jotain 6-17 vuotta ja nuorta poikaa nuorukaista, joka on ihan rampautunut. He cannot speak. Eikä kykene puhumaan. He has been mute. For 14 years. 14 vuoden ajan hän on ollut mykkä. He went with his mama to the water well to get water. Hän oli mennyt äitinsä kanssa vesilähteelle hakemaan vettä. And when he came back, ja kun hän palasi takaisin, he was bewitched. Hänet noiduttiin. Hän oli witchcraft had hit him. Noituus. Made him sick. Sairastutti hänet. Made him mute. Teki hänet mykäksi. He couldn't function. Hän ei kyennyt enää toimimaan. He couldn't feed himself. Ei kyennyt syömään itse. He just sit, crippled. Hän vaan istui täysin rampautuneena. But since I have the okay of the king. Mutta koska minulta oli se okei sieltä kuninkaalta. Since I have the word of the king to heal everybody. Ja sitten koska mulla on sana kuninkaalta parantaa kaikki. I may as well start with him. Niin ihan sama aloittaa vaikka hänestä sitten. So I looked at him. Niinpä mä katsoin häneen. They told me what his name was. Mulle kerrottiin hänen nimensä. And I called him by name. Ja mä kutsuin häntä nimeltä. And for the first time I'd been around him probably 15 minutes. Ja ensimmäistä kertaa mä olin ollut siis noin vartin verran paikalla. And all of a sudden he looked at me. Yhtäkkiä hän katsoi minut. Because he wasn't there at first. Koska ensin hän ei ollut paikalla. But he turned on. Mutta hän ikään kuin meni päälle. I called him by name. Mä kutsuin häntä nimeltä. And he looked right at me. Ja hän katsoi suoraan minun. And he repeated his name. Ja hän toisti nimensä. First time in 14 years. Ensimmäistä kertaa 14 vuoteen. And then I started speaking to him. Ja sitten aloin puhua hänelle. And he started speaking back to ja me. Ja hän alkoi puhua takaisin minulle. And in just a few minutes. Ja ihan muutamassa minuutissa. He was standing up. Hän seisoi jo pystyssä. He was not crippled anymore. Hän ei ollut enää rampautunut. And he was walking around. Vaan hän kulki ympäriinsä. The dad of the boy. Pojan isä. He said, "How'd you do that?" Kysyi, miten sä teit tuon? He said, "I have called on the past elders to dead elders to help me." Ja hän sanoi, että mä oon pyytänyt kaikkia vanhoja edesmenneitä vanhimpia auttamaan minua. I have called on witchcraft to help me. Ja mä olen pyytänyt noituudesta apua. I have gone to other religious people to help me. Ja mä olen mennyt muiden uskonnollisten ihmisen luokse apua hakemaan. But nobody could heal him. How'd you do that? Mutta kukaan ei ole kyennyt häntä parantaa. Miten I said, sinä teit sen? Mä sanoin, että siinä on kaksi syytä. First of all, I'm obedient to your king. Ensinnäkin minä olen kuulijainen sinun kuninkaallesi. Second of all, ja toiseksi, I'm obedient to my king. Mä olen kuulijainen omalle kuninkaalleni. And my king is the one with the power. Ja minun kuninkaani on se, jolla on voima. His name is Jesus. Ja hänen nimensä on Jeesus. He says, I want to meet your king. Ja hän sanoi, minä tahdon tavata sinun kuninkaasi. I said, that's the reason I'm here. Mä sanoin, että se on kuule se syy, miksi mä olen täällä. So the whole family, it's bunches of them. They all got saved, all of them. Koko perhe, ja niitä oli paljon. Kaikki pelastuivat. Yeah. So then he says to me. Sitten hän sanoo mulle. Can your king heal more people? Voiko sinun kuninkaasi parantaa lisää ihmisiä? I said, absolutely. Mä sanoin, absoluuttisen varmasti. He said, come with me. Hän sanoi, tule minun kanssani. So we walked to another house. Mennään toiselle talolle. He calls the people out. Kutsuu väen sieltä ulos.
And he started preaching the gospel to this people. Ja sit hän alkoi saarnaamaan evankeliumia näille ihmisille. He was saved for 3 minutes. Hän oli ollut pelastunut 3 minuuttia. And he was preaching the gospel. Ja hän jo saarnasi evankeliumia. He said there is a king. Ja hän sanoi on olemassa kuningas. His name is Jesus. Jonka nimi on Jeesus. He just healed my boy. Hän on juuri parantanut poikani. And he wants to heal y'all also. Ja hän tahtoo parantaa myös kaikki teidät. Bring your sick. Tuokaa sairaan. So they brought their sick and we prayed over him and they got healed. Toivat heidän sairaansa, me rukoiltiin heidän puolestaan ja kaikki he parantuivat. He said I didn't have any witchcraft left in my house but I know you do. Ja hän sanoi, että mun talossani ei ole enää noituusjuttuja jäljellä, mutta mä tiedän, että teillä on noituutta teidän talossani. Teidän täytyy tuoda kaikki ne noituuteen liittyvät jutut. Bring your witchcraft out here. Tuokaa kaikki noituuteen liittyvät kalut tänne. Soon as we lit it on fire. Ja ihan saman tien, kun me sytytettiin ne palamaan. All of them were healed. Kaikki parantuivat. I went back to the camp where all the important people were. Ja mä palasin takaisin leiriin, missä kaikki ne tärkeät ihmiset oli. And Miss Heidi says I need you to go with me. Ja Heidi sanoo mulle, että mä tarvitsen sä lähdet mun kanssani. Said the king heard about all the miracles. Ja hän sanoi, että kuningas kuuli kaikista niistä ihmeistä. And he's given us land to build a church. Ja hän on nyt luovuttanut meille maata, jolle voimme rakentaa seurakuntarakennuksen. So we went and looked at this land and we prayed over the land. Ja me katselimme sitä maanpalstaa siellä ja sitten rukoilemme sen maa-alueen puolesta. 2 days after the whole village got saved, they had the church built. 2 päivää sen jälkeen, kun koko kylä oli pelastunut, heillä oli jo kirkkorakennus pystyssä. The building was built. Se rakennus rakennettiin. And the king says, ja kuningas sanoi, you can have all of my villages, we're going all get saved, he said. Te voitte saada kaikki mun kylä, niin voidaan mennä ja niin, että kaikki pelastuvat. This is called the gospel. Tätä kutsutaan evankeliumiksi. But for this to happen, mutta jotta tämä voi tapahtua, you have to go. Sun täytyy lähteä. It's not going to happen if you don't go. Se ei tapahdu, jos et lähde. So let's read a Bible verse so we can act like we know what we're doing. No, luetaan nyt yksi jae, että Raamatusta voidaan näyttää edes siltä, että ikään kuin me tiedettäisiin, mitä me tehdään. Verse 16. Jae 16. I am not ashamed of the gospel. Minä en häpeä evankeliumia. You see me, look at me. Näettekö minut? Katsokaa mua. You see, you can tell I'm not ashamed. Te voitte nähdä sen, että minä en häpeile. I am the blessed of the Lord. Minä olen Herran siunattu. I am a son of God. Minä olen Jumalan poika. I don't believe in my circumstances like you do. Minä en usko olosuhteisiini samoin kuin sinä uskot. I believe in Jesus. Minä uskon Jeesukseen. I don't believe in success. Minä en usko menestykseen. Nope. I don't believe in success. Minä en usko menestykseen. I don't believe in failure. Enkä mä usko epäonnistumiseen. I believe in Jesus. Minä uskon Jeesukseen. I have a question for you. Mulla on kysymys sinulle. The mom and dad of that little baby that had leprosy. Sen pienen pitalisairaan vauvan isä ja äiti. That Isaac was talking about. Josta isä kertoi. The mom and dad of that baby. Sen vauvan isä ja äiti. What do they think of the gospel about now? Mitäs he ajattelevat nyt evankeliumista? What is their opinion of who Jesus is? Mikä on heidän mielipiteensä siitä, kuka Jeesus on? Because there's no remedy, there's no healing
of that kind of a disease. Koska ei ole mitään lääkitystä, ei mitään hoitoa, parannuskeinoa tuommoiselle sairaudelle. Science can't heal him. Tiede ei häntä kykene parantamaan. Lääke ei pysty sitä korjaamaan. Only Jesus can. Ainoastaan Jeesus kykenee. Jesus gives life. Jeesus antaa elämän. So say it with me. Sano mun kanssani. I receive. Minä otan vastaan. The life of God. Jumalan elämän. I receive. Minä otan vastaan. The life of God. Jumalan elämän. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Okay. Okay. Let's get real spiritual. No, ollaanpas nyt oikein hengellisiä. Let's go to the second verse. Mennäänpä toiseen jakeeseen. Go to Psalms. Mennään psalmeihin. Chapter 2. Lukuun 2. Verse. Well, we should do them all, but it just time constraints messes everything up. Pitäisi kaikki lukea, mutta aika rajoittaa meitä. Oh, you know what? There's no cause to pray for. You know what? Just stay sick. I don't give a flying flip. How's that sound? Are you serious? They don't know about it. Onko teillä rukouslinjoja kellään, joten puolesta haluatte rukoilla? Okay. Verse 2. Jos teillä on sairaita ystäviä, haluatte heidän puolesta rukoilla, tuokaa tänne kanssa. We're doing verse 2. We're not explaining nothing else. Verse 2. Jae 2. Verse 2. Jaikaksi. Kings of the earth take their places and rulers take counsel against the Lord and against his anointed. Maan kuninkaat nousevat, ruhtinaat yhdessä neuvottelevat Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. From the beginning of time. Aikojen alusta asti. Men have opposed the goodness of God. Ihmiset ovat vastustaneet Jumalan hyvyyttä. It's what men do. Sitä ihmiset tekevät. Men like comfort. Ihmiset tykkäävät mukavuudesta. They like to feel safe. Ja he tykkäävät tuntea olonsa turvalliseksi. And whenever you preach the gospel, ja kun sinä saarnat evankeliumia, it agitates everything. Niin se niin kuin, haastaa härnää. It causes trouble. Se aiheuttaa ongelmia. So people don't like trouble. Ihmiset ei tykkää ongelmista. They like to feel safe. He tykkäävät tuntea olonsa turvalliseksi. But when you do that, mutta kun sä teet sitä, you align yourself with the kings of the earth. Niin silloin sinä linjaat itsesi samaan linjaan maan kuninkaiden kanssa. The rulers of the earth, ja maan ruhtinaiden who kanssa. Take counsel against the anointed one. Jotka neuvottelevat yhdessä Herran voideltua vastaan. This is what they say. Ja näin he sanovat. Look at verse 3. Katso jakeeseen 3. Let's break their bands asunder. Katkaiskaamme heidän kahleensa. Let's cast the control of the gospel off of us. Heittäkäämme päältämme heidän evankeliuminsa köysi. But look at verse 4. Jakeessa 4, katsopas. He who sits in the heavens laughs. Hän, joka taivaassa istuu, nauraa. So, I am a son of God. Minä olen Jumalan poika. So if my God is going to be laughing at these kings and their powers, jos minun Jumalani nauraa näille kuninkaille ja heidän voimillensa, my responsibility is to laugh at them also. Niin silloin myöskin minun vastuuni on nauraa niille. I am not to be afraid of them. Minun ei tule pelätä heitä. I am not to fear them. Eikä minun tule olla säiky heidän edessä, mutta pelätä Jumalaa. Ja kulkea pyössä hengessä. There's a reason why. Siihen syy, miksi? Look what Jesus says. Katsopa mitä Jeesus sanoo. The Lord has them in derision, in supreme contempt. He mocks them. Verse 4. Hän, joka taivassa asuu, nauraa. Herra pilkkaa heitä. See, you believe God is love, brother, praise the Lord. Sinä uskot, että Jumala on rakkaus, veli hyvä, ylistys Herralle. We allow the devil to do whatever he wants to. We're loving them, praise God. Me annetaan vihollisen tehdä ihan mitä tahansa, me vaan rakastetaan heitä, ylistys Herralle. That's not what's happening. What's happening is you're afraid of them. Se ei ole se, mitä todellisuus tapahtuu. Todellisuus on se, että sinä pelkäät heitä. I'm not. Minä en. I laugh at them. Minä nauran heille. In this room there is unbelievers in here. Tässä huoneessa on ei-uskovia.
You are my enemy. Ja sinä olet mun viholliseni. The reason you're my enemy. Syy miksi sinä olet mun viholliseni. Is because you're God's enemy. Koska sinun Jumalasi on viholliseni. Because Jesus said. Koska Jeesus sanoi. Those who do not believe. Ne jotka eivät usko. Are the condemned. Ovat ne, jotka ovat tuomittuja. But those who believe, mutta ne, jotka uskovat, are the sons of God. Ovat Jumalan poikia. So I'm a believer. Minä olen uskova. I am a son of God. Minä olen Jumalan poika. The ones of you who are sitting in here who don't believe, ja ne teistä, jotka täällä istutte, jotka I have one thing to say usko. To you. Mulla on yksi sana teille sanata. Bring it. Anna tulla. Ta, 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 ta. The Holy Ghost is with me. Pyhä Henki on minun kanssani. You have nothing with you. Sinulla ei ole mitään kanssasi. You're what's called. Sinä olet se, mitä kutsutaan. A loser. Loseriksi. This is why you need me. Sen takia sinä tarvitset minua. Because I'm not a loser. Koska mä en ole looseri. I am a son of God. Minä olen Jumalan poika. And if you're a son of God, ja jos sinä olet Jumalan poika, then you're standing right beside me. Niin silloin sä seisot minun rinnallani. But if you're not a son of God, mut jos sä et ole Jumalan poika, you're the enemy of God. Niin silloin sä oot Jumalan vihollinen. And I do not fear you. Enkä minä pelkää sinua. You have zero control over me. Sulla ei ole minkäännäköistä kontrollia minusta. Because God is in charge. Koska Jumala on se, joka hallitsee. Look what it says in verse 5. Katsopa mitä sanotaan jakeessa 5. He speaks to them in his deep anger and troubles and terrifies and confounds them. Hän puhuu heille syvässä vihassaan ja peljättävä on hän peljättävä heitä hirmuisuudessaan. Yet look what it says in verse 6. Ja katsopa mitä sanotaan jakeessa 6. Yet I have anointed and installed and placed my king firmly on the holy hill of Zion. Mutta minä olen voidellut ja asettanut kuninkaani pyhälle kukkulalleni Sionille. Most modern Christians are fearful people. Useimmat modernit kristityt ovat pelokkaita ihmisiä. You live by someone right beside them for 20 years and you've never told them Jesus is king. Ja sä asut jonkun naapurina 20 vuotta, etkä ole koskaan sanonut heille, että Jeesus on kuningas. This is sin. Tämä on syntiä. We need to preach the gospel to everyone. Meidän tulee saarnata evankeliumi kaikille. Regardless of the cost. Huolimatta hinnasta. Because Jesus is firmly placed. Koska Jeesus on asetettu. There's no war. Ei ole mitään sotaa. No political situation. Ei joka ole minkäännäköistä poliittista tilannetta. There's nothing can take him off the throne. Ei ole mitään mikä voisi hänet ottaa pois valtaistunnalta. We are secure. Me olemme varmoja turvassa. Because of the power of God. Jumalan voiman tähden. That sets us free. Se vapauttaa meidät. To be the sons of God. Olemaan Jumalan poikina. To be obedient to the mercies of God. Olemaan kuuliaisia Jumalan laupeudelle ja armolle. Look at verse 7. Katsopa sieltä 7. I will declare the decree of the Lord. Minä ilmoitan, mitä Herra on säätänyt. Look what he says. He said to me, you are my son. Ja katso, mitä hän sanoi. Hän sanoi minulle, sinä olet minun poikani. This day I have begotten you. Tänä päivänä minä sinut synnytin. You are safe. Sinä olet turvassa. If you love Jesus. Jos rakastat Jeesusta. If you do not love Jesus. Jos et rakasta Jeesusta. You're in danger of condemnation. Sinä olet vaarassa joutua tuomioon. That's why I have a job. Sen takia mulla on työ. Is to convince you. Ja se on se, että mä vakuutan sinut. That we need Jesus. Että siitä, että tarvitsemme Jeesusta. And I'm really good at my job. Ja mä oon tosi hyvä mun työssäni. I'm one of the best. Mä oon yksi parhaista. Jesus is king. Jeesus on kuningas. And we need him. Ja me tarvitsemme häntä. Look what it says in verse 8. Katsopa mitä sanotaan jakeessa 8. Ask of me and I will give you the nations as your inheritance. Ano minulta, niin minä annan pakana kansat sinun perinnöksesi. And the uttermost parts of the earth is your possession. Ja maan ääret sinun omiksesi. So let's ask. Joten anotaan. Say this with me, Jesus. Sano mun kanssani tämä, Jeesus. Give me the nations. Anna mulle kansakunnat. I want the nations. Minä tahdon kansakunnat. I want an inheritance. Minä tahdon perinnön. I want to dominate the kings of the earth. Minä tahdon hallita maan kuninkaita. With the power of the gospel. Evankeliumin voimalla. I want to possess the land. Minä tahdon omistaa maan. With the gospel. Evankeliumille. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. All right.
Now I'm going to show you, is that picture on there? Would you please do that? I'm going to show you something that's going to really encourage you. Mä tulen näyttämään sulle jotakin, mikä todella tulee rohkaisemaan sinua. All right. These are normal people. Nämä on ihan tavallisia ihmisiä. These are Aztec Indians. Aztekkeja. This is the people I work with. Näiden ihmisten kanssa mä teen työtä yhdessä. These are normal couple right here. Tässä on ihan tavallinen pariskunta. I was there when that woman was born and I prayed for her. Ja mä olin siellä paikalla, kun tämä nainen syntyi, ja mä rukoilin hänen puolestaan. Her entire life was in the gospel because God let us get there on time. Hänen koko elämänsä on ollut evankeliumissa, koska Jumala johti meidät sinne paikalle. The man standing beside her is her husband. Ja tuo mies, joka hänen vieressään seisoo, on hänen aviomiehensä. They got married in the gospel. Ja he menivät naimisiin evankeliumissa. And now they preach the gospel. They grew up with my sons and daughters. He kasvoivat yhdessä minun poikieni ja tyttärieni kanssa. My kids grew up with these people. Minun lapseni kasvoivat yhdessä näiden kanssa. This boy is like my son. He's pretty old man, but he's like my son. Tämä poika tässä näin, joka on jo vähän aika vanha mies, niin hän on kuin minun oma poikani. What you don't know about her is this. Se, mitä et tuosta naisesta tiedä, on tämä. She was dead for a day and a half. Hän oli kuollut puolentoista vuorokauden ajan. That's the picture, the morning after God raised her from the dead. Ja tuo kuva on otettu seuraavana aamuna sen jälkeen, kun Jumala herätti hänet kuolleista. Do you hear me? Kuuletko minua? She is my daughter. Hän on mun tyttäreni. I needed her to stay alive. Mä tarvitsin sitä, että hän pysyy elossa. She cooks real good. Hän laittaa tosi hyvää ruokaa. She feeds me well. Hän ruokkii minua hyvin. I don't need her to die. En mä tarvi sitä, että hän kuolee. I need her to cook me some tortillas. Mä tarvitsen häntä laittamaan mulle vähän tortilloja. This is an amazing story. Ja tää on ihmeellinen tarina. One of my daughters died. Her. Yksi minun tyttäristäni, hän kuolee. I don't want her to die. En mä tahdo, että hän kuolee. But I didn't get my wish. Mutta mä en saanut mun toivomustani. But I'm grateful for something. Mutta mä oon kiitollinen jostakin. God said. Jumala sanoi. Ask of me the nations. Pyytäkää, anokaa minulta kansakuntia. And I will give them to you as an inheritance. Ja minä annan ne teidän perinnöksenne. And I've asked God for Mexico. Ja mä oon pyytänyt Jumalalta Meksikon kanssa. And he raised my daughter from the dead. Ja hän herätti minun tyttäreni kuolleista. And that's a really good testimony. Ja se on todella hyvä todistus. But to make it even better. Mutta jotta voitaisiin tehdä siitä vielä parempi. You need a lozenge for your throat, or are you okay? I am okay, thank you. You can have one if you want it. I got three different kinds there. One is from South Africa, one is from Australia, and one is from here. Okay. I'll go with the white one. The white one. That's a little strong, but it's okay. I'm good. Strong is better. Always strong is better. Väkevät on aina parempia. Now, let me finish this story because it's only half told. Annapas kerron tarinan loppuun, koska nyt on vasta puoliksi siitä kertonut. Her husband. Hänen aviomiehensä. Who is he? Kuka hän on? He's the guy that grew up with my sons and daughters. Hän on poika, joka kasvoi minun tyttärieni ja poikieni kanssa. He's close to us. Hän on läheinen meille. He preaches with my son. Hän saarnaa yhdessä poikani kanssa. Not every day, but probably 4 days a week. Ei ihan joka päivä, mutta ainakin ehkä neljänä päivänä viikossa. They preach the gospel. He saarnaavat evankeliumia. He preaches with Isaac. Ja hän saarnaa yhdessä Isaacin kanssa. They preach the gospel. He saarnaavat evankeliumia. Always have. Aina ovat tehneet sitä. Always preach the gospel. Aina saarnaavat evankeliumia. That's why I didn't like it when she died. Sen takia mä en tykännyt siitä, kun tämä nainen kuoli. But let me tell you what I do like. Mutta arvaapa, mistä mä pidän.
The reason he's born again. Se syy, minkä takia tämä mies on uudesti syntynyt. The reason he's preaching the gospel. Ja syy, minkä takia tämä mies saarnaa evankeliumia. Is because his daddy was a friend of mine. On se, että hänen isänsä oli minun ystäväni. Well, let me tell you how we met. Annapa kerron, kuinka tapasimme. I heard about a crazy man, a demon possessed guy. Kuulin erästä hullusta, riivatusta miehestä. In one of the villages. Erässä kylässä. So I went looking for him. Niinpä läksin etsimään häntä. This is what you do when you're a son of God. Näinhän sä toimit, jos sä olet Jumalan poika. You hunt the crazies up. Sä metsästät ne hullut. And you cast the demon out of them. Ja sit sä heität sen dempan siitä pihalle. I get to the village. Mä menen sinne kylään. This village. Tähän kylään. I said, I heard you have a crazy man here. Mä sanoin, että mä kuulin, että täällä on hullu mies. They said, we do. He vastasivat, että kyllä, meillä on. He eats people. Hän syö ihmisiä. I said, where is he? I want to see him. Ja mä kysyin, että missä hän on? Mä tahdon tavata hänet. So we walk over to this cage. Me mennään tämmöisen häkin luokse. It's made out of probably 18 centimeter square oak. Yeah, chunks. Joo. It's a cage. Elikkä se on semmoinen häkki, mikä on tehty tollaisesta noin 18 sentin halkaisijan paksuista tammitukeista. The door has three locks on it. Ovessa on kolme lukkoa. And it smelled of urine and feces. Siellä haisi virtsalle ja ulosteelle. And rotten food. Ja mädälle ruoalle. It's not a thing that your type of environment likes. Se ei ole semmoinen juttu, mistä teidän kaltaisenne ympäristö pitää. It's the kind of environment that you turn away from and run hide. Ja se on semmoinen ympäristö, josta te käännytte pois ja juoksette pakoon. But I'm a son of God. Mut mä olen Jumalan poika. I have dominion. Minulla on hallintavalta. I have asked God of the nations. Minä olen anonut Jumalalta kansakuntia. And he gives it to me for an inheritance. Ja hän antaa sen minulle perintöosaksi. They asked me. He kysyivät multa. They say to me. Sanoivat mulle. We heard your God can heal the sick. Me kuulimme, että sinun Jumalasi pystyy parantamaan sairaat. I said it's true. Mä sanoin, että se on totta. He can. Kyllä hän voi. They said we heard your God. Me kuulimme, että sinun Jumalasi voi ajaa ulos riivaajia. I said, it's true. Mä sanoin, että se on totta. He does. Hän tekee sitä. The man in the cage. Ja sitten se mies siellä häkissä. He's demon possessed. Hän on siis demonien riivaama. I never seen one of those before. En mä ollut koskaan tämmöistä nähnyt aiemmin. I said, let me see. Mä sanoin, antakaa mun nähdä hänet. They unlocked the door, three locks. Ja he avasivat oven kolme lukkoa. They open it. Avasivat oven. I go in. Mä menen sisään. They close it. Ja laittavat oven kiinni. And they lock it back. Ja laittavat takaisin lukkoon. I start rattling it. Mä alan ryskyttää sitä. Open it back up. Avatkaa se uudestaan. No. Ei. You gotta talk to the fella. Sun on parempi jutella kaveri kanssa. So my eyes are adjusting to the dark. Ja mun silmäni sitten sopeutuvat siihen hämärään valaistukseen. I start hearing chains rattling. Ja mä alan kuulla, kuinka ne kahleet and siellä kilisevät. Ja mä katselen. It was this man's daddy. Ja se oli tämän miehen isä. He was naked. Hän oli siellä alastomana. His hair was matted with feces. Ja hänen tukkansa oli aivan ulostesotkussa. His fingernails are grown out and his toenails. Ja hänen sormensa ja varpaidensa kynnet olivat kasvaneet pitkiksi. Ja hän tulee sieltä mua kohden muristen. And I'm looking at him. Ja mä katson häntä. His arms is cut with the shackles of steel. Ja teräksiset kahleet ovat pureutuneet hänen ihoonsa. His ankles are bleeding because of the steel. Ja teräksen vuoksi, niiden kahleiden vuoksi myös nilkat vuotavat verta. And the chains. Ja niiden ne kahleet. This is what hell wants to do with all of us. Ja tämä on se, mitä helvetti tahtoo tehdä meille jokaiselle. And I was nervous. Ja mä olin hermostunut. I was afraid. Minä pelkäsin. Because this thing's coming at me growling. Koska tämä tyyppi tulee sieltä mua kohti muristen. And I backed up against the wall. Ja mä peräännyin sinne seinää vasten. And he's coming. Ja hän tulee sieltä. And I stumbled. Ja mä kompastuin. I was trying to get away, but I stumbled. Mä yritin väistää, mutta sit mä horjahdin. And when I stumbled. Ja kun mä horjahdin. The demon went like this. Ja se demoni teki näin. I said. Ja mä sanoin. Oh.
He's afraid of me. Hän pelkää minua. So I stepped toward him. Niinpä mä astun häntä kohden. I got this. Mä ajattelin, no, nyt on homma hanskassa. I've never seen that in my life. Mä en ole koskaan nähnyt vastaavaa koko elämäni aikana. Because where I come from in the United States, they lock crazy people in psych wards. Koska sieltä mistä minä olen kotoisin Amerikasta, niin siellä on tapana hullut ihmiset sulkea sinne laitoksiin. Same thing in this nation. Sama juttu tässä kanssa. They hide them from you. Ne piilottavat heidät teidän katseltanne. They want you to believe everything is okay. Tahtovat teidän uskovan, että kaikki on hyvin, ylistys Herralle. So I took another step. Niinpä mä otin toisen askeleen kohti. And the next thing you know, the demon is against the chains are pulling him. He's trying to get away from me. Ja pian huomaa sen, että se demoni on niin peloissaan, että se on niinku perääntynyt niin pitkälle kuin kahleet antaa myöten. That man right there. Tuo mies tuossa. Loves me. Rakastaa minua. Because I went in that cage with his daddy. Koska minä astuin sisälle hänen isänsä häkkiin. And I walked over to that demon-possessed man. Ja mä menin sen demonisoidun miehen luokse. And I hugged him. Ja mä halasin häntä. Like you saw me hugging people this morning. Niin kuin näit minun halavan ihmisiä tänä aamunakin. Because that's all it takes. Koska ei vaadita mitään muuta. Is a little bit of love. Pikkusen rakkautta. And a smaller amount of faith. Ja pieni määrä uskoa. And we can do anything. Ja sitten me voimme tehdä mitä vain. I grabbed this demon-possessed, stinking human. Ja mä nappasin syliini tämän riivatun, haisevan ihmisolennon. Naked man. Alastoman miehen. And all of it, when I grabbed a hold of him. Ja kun mä otin hänestä kiinni. All of a sudden. Yhtäkkiä. He started rubbing his head. I didn't like it, but he rubbed his head on my side right here. Hän alkoi hieromaan päätänsä mun kylkeni vasten. Mä en oikein pidänyt sitä. And he went down on his knees. Meni alas polvillensa. And he's hugging me. Ja hän halaa minua. And he's whimpering like an animal. Ja hän uikuttaa niin kuin eläin. And I walk over to the door. Excuse me. Ja mä menen ovelle ja sanon, että anteeksi. We're ready to come out now. Me ollaan nyt valmiina tulemaan ulos täältä. And the people were freaked out. Ja ihmiset oli todella säikähtäneitä. Because I wasn't eaten. Koska mua ei syöty. The man didn't eat me. Mies ei syönytkään minua. Jesus thumped the demon out of the guy. Jeesus vaan napsautti sen dempan ulos siitä miehestä. So I told him, I went outside. Niinpä mä kerroin ne heille, että mä menen ulos. I'll be back in 2 weeks. I'll be back in 2 weeks. Mä sanoin, että mä tulen takaisin 2 viikon kuluttua. And so when I came back in 2 weeks, kun mä palasin 2 viikon kuluttua, all the family sitting there. Koko perhe istuu siinä. And the demon possessed guy. Ja tämä riivattu mies. Is sitting in the front. Istuu edessä. Clothed. Täysin pukeutuneena. In his right mind. Täysin tervejärkisenä. Completely healed. Täysin terveenä. So do you understand? This is valuable. This is very valuable. Tämä on hyvin arvokasta, ymmärrätte sen. This is valuable what we're doing. Se mitä teemme on hyvin arvokasta. Ask of me. Anokaa minulta. And I will give you the nations. Niin minä annan teille pakana kansat. That's 2 generations. Siinä on 2 sukupolvea. Of the gospel working. Evankeliumin työtä. It's my inheritance. Toimivaa evankeliumia. Se on minun perintöni. Cast out demons. Ajakaa ulos riivajat. Raise the dead. Herättäkää kuolleet. It's who we are. Sitä me ollaan. Tämä on se, ketä me olemme. It's who Jesus is. Tämä on, kuka Jeesus on. It's our inheritance. Ja se on meidän perintömme. It is the gospel. Ja tämä on evankeliumi. And God wants to do it here in Finland also. Jumala tahtoo tehdä tämä myöskin täällä Suomessa. And that's not a request. Eikä tämä ole mikään ehdotus. That is a command. Vaan se on käsky. Do you hear me? Kuuletko minua? Look at that. Katsopa tuota. Normal people. Tavallisia ihmisiä. Dying. Kuolemassa.
But God raised him from the dead. Mut Jumala herätti hänet elon. People. Tavallinen ihminen. Mental diseases. Mielisairauksia. Riivausta. Healed. Parantuu. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. It's our inheritance. Se on meidän perintömme. It's who we are. Se on se, ketä me olemme. We are nothing less. Me emme ole mitään sen vähempää. We are sons and daughters of Zion. Me olemme Sionin tyttäriä ja poikia. Great is the Holy One of Israel. Suuri on Israelin pyhä. Here's my question to you. Tässä on kysymykseni sinulle. Those two right there. Nuo kaksi tuossa. What do they think of the gospel tonight? Mitähän he mahtavat ajatella evankeliumista tänä iltana? When they sit right before they're going to bed tonight. Kun he istahtavat alas juuri ennen nukkumaan menoa tänä and ilta. They're holding each other's hands. Pitelevät toisiaan käsistä. What do they say about the gospel to each other? Mitä he mahtavat sanoa evankeliumia koskien toisillensa? What do they say about the sons of God? Mitä he sanovat Jumalan pojista? It's who we are. Me olemme Jumalan poikia. I really like my job. Mä tykkään todella mun työstäni. I have the best job in the world. Mulla on maailman paras duuni. I am a son of God. Mä olen Jumalan poika. And I'm one of the best. Ja mä oon yksi parhaista. And I am a favorite son. Ja mä olen suosikki poika. Because of the mercy of the gospel. Evankeliumin armon tähden. Because of the goodness of God. Jumalan hyvyyden vuoksi. Because of the Holy One of Israel. Israelin pyhän tähden. Shakana baba shatani. Okay. If you will stand up. Jos tahdot nouse ylös. And I want to thank you so much. Tahdon kiittää teitä paljon. For your patience with me. Kärsivällisyydestänne minua kohtaan. Because I've been told people have to have patience with me. Koska mulle sanotaan, että ihmiset joutuu harjoittamaan kärsivällisyyttä minun kanssani. I don't know why. En mä tiedä miksi. Maybe it's because I'm a son of God. I don't know. Ehkä se johtuu siitä, että mä olen Jumalan poika. En tiedä. En osaa sanoa. But I bless you in the name of the Lord. Mutta mä siunaan teitä Herran nimeen. I bless you in the name of the Lord. Siunaan teitä Herran nimessä. Holy. Holy. Pyhä. Holy. Just start worshiping Jesus. Ala palvomaan Jeesusta. Just start worshiping Jesus. Ala vaan palvomaan.